Moi, minä olen Laura. Minä olen Janika. Ja me ollaan Peltolan kauneudenhoitoalalta opiskelemassa ensimmäistä vuotta kosmetologiksi. Kosmetologin ala antaa valmiudet kauneuden ja terveyden edistämiseen kasvohoitojen, käsihoitojen, jalkahoitojen, ehostuksen, rentouttavan hieronnan sekä muiden hoitovaihtoehtojen kautta. Minä hakeuduin tälle alalle, koska minä olen tykännyt aina kauneudenhoidosta ja minua kiinnostaa ihon ehostus ja erilaisten hoitojen tekeminen. Täällä on päässyt heti tekemään asiakkaille näitä hoitoja, niin se on tuonut semmoista kivaa sisältöä näihin päiviin, että ei ole vaan pelkkää semmoista teoriaopiskelua, vaan tehdään oikeasti käytännössä heti nää opintojen alussa. Alalla vaaditaan kosmetologilta asiakaspalveluhenkisyyttä, reippautta, iloisuutta ja semmoista sosiaalista toimintaa niiden asiakkaiden kanssa. Opintoihin kuuluu myös työssä oppimista ja oppilaitoksen tiloissa toimii myös oppihoitola. Hankintoja tälle alalle tulee instrumenteista eli työvälineistä, mitä mä käytän tällä hoitojen tekemisessä. Sitten tulee myös nämä työasut eli mihin kuuluu työtakki ja housut. Ja siihen asuun kuuluu myös kengät, jotka on umpinaiset, että niihin ei sitten roisku mitään jaloille. Kosmetologin alalle voi olla rajoituksena allergiat ja astma, koska täällä käsitellään semmoisia kemikaaleja, jotka voi aiheuttaa allergiaa toisille. Myös tuki- ja liikuntaelinsairaukset voivat rajoittaa opiskelua, sillä täällä työskennellään yksitoikkoisissa asennoissa istuen tai seisoen, joka voi sitten rasittaa kehoa. Tutkinnosta saa hyvät valmiudet asiakaspalvelutyöhön, hoitotuotteiden myyntiin, markkinointiin sekä yrittäjyyteen. Yrittäjänä menestymiseen vaikuttaa erikoistuminen, kilpailukykyisyys ja hyvä liikeidea. Mie on ajatellut, että minusta saattaisi tulla yrittäjä tai sitten mie jatkokouluttaudun just jonnekin niin kuin ehostukseen. Pienestä lähtien on halunnut kosmetologiksi. Ala on antanut paljon enemmän, mitä odotin, että antaisi.